Uusi päivä. Satana. Tarkkovia. Mä en oo mitenkään ylpeä tosta. Вон он упал! En mä pärjää tässä pelissä. Vittu on nyt botella. Toi TT-pistoli on noin vitun huono. Niinku ihan oikeesti. Oikeesti vai? Vittu samat kamat. Блядь, вертачими! T.A.H. entered channel. Miks sä ajaa niin huono TT-pistolin kanssa? Siis kuin se voi olla niin huono? En mä tiedä. Ai vittu, mä kuolin taas. Mitä? Rauhoitu. Ai vittu. Pelaatko sä potteja vastaan? Juu. Älä nyt potteja vastaan pelaa. No pakko vittu vähän, kun en mä muista vittu edes nappeja, saatana. En mä nyt voi olla näin huono ampumaan. En mä oikeesti voi olla. Siinä olisi... Eilisiä video, kun katsoin, niin siinä nyt oli pientä humalatilaa oli kaverina, mutta kyllä siinäkin useampi kuti on. Ei ne ensimmäiset jätti, ne ensimmäiset meni aina jonnekin Norjaan, mä en tiedä mikä siinä on. Kaveri tuli vaan. Sitten joku vittu 3762 luotiin siihen kumminkin, eikä sillä ole suojia eikä millään kuole. Joo. Et nyt mä tippus kahdel, veli SKS:n kanssa, niin tippus kahdel. Ei, mut sit kuitenkin haulikkoja vittu lippaa lisää. 762, kaveri vaan huutaa vittu, sit chikki priikki ja tulee sieltä. Vittu godmode päällä.
Ei vittu, mun on pakko syödä. Ei vittu, ei nää kuole. Ei ne kuole, kai mä sen tiedän. Vittu, kuin paska toi pistooli on? Mä oon mun ihan vittu raunut, tök, tök, ja siis tää tulee yks kuulee, mä oon vittu henki pois taas. No mitä vittua nyt tapahtuis? Joo. Joo.